Terve. Eli joka kuukausi saa kuulumisvideon aika. Eli mitä mulle kuuluu? No. Uskon, että tuli. Tai siis, niin. Se tuli osin. Josta seuraavassa. Okei, elikkä Fractal Designin Define C kotelo. Ja tietysti Fractal Designin tuulettimia. Isola ja Venturi HF-sarjaa. Emolevynä yllätys yllätys Asuksen Crosshair VJ Hero. Prosessoriksi valikoitu Ryzen 7 1800X. Näytön ohjaimeksi RX Vega 64. Virtalähteeksi Be Quietin Dark Power Pro 11. Prosessori tuulettimeksi Dark Rock Pro 3. Ja kiintolevy puolella Samsungin 960 Evo NVMe SSD ja kakkoskiintolevynä 850 Evo 1 terana. Ja keskusmuistina G-Skillin Flare Exit 3200 MHz. Ja totta kai käyttäjästä mä olin pakko ottaa myöskin mukaan Windows 10. Ja tietysti lämpötahnaa Thermal Grizzlyn Kryonauttia. Ja tietysti pikkusen Fobian kaapeleita, joita nyt sitten paikostakin tulee tarvittamaan tässä. Ja ei vähäisimpänä, mutta Samsungin 28-tuumainen 4K-monitori. Että semmonen. Joo, ei siitä tässä kohtaa yhtään sen enempää. Ja niin. Uutta kameraa on tulossa, mutta mä oon jo kaksi kertaa sanonut, että mä käyttäisin enemmän jotain muuta kameraa kuin juuri tätä kameraa. Saan nyt nähdä, miten ton kameran kanssa käy. Ja paraneeko kuvanlaatu. Vai miten käy, mutta no, anyways. Niin. Mulle ei sinällänsä kuulu mitään erikoista. Joten, niin. Päädytään puhumaan tai mainitsemaan pari asiaa tässä ja nyt. Eli 300 tilaajan rajapyykki on ihan ulottuvilla, käsien ulottuvilla. Oliko sillä kanavalla nyt sitten juuri tällä hetkellä 295 tilaajaa. Ja kello on tällä hetkellä 12, nyt on tiistai 5. päivä joulukuuta. Kun mä tätä kuvaan. Ja niin. Eli kun 300 tilaajaa tulee täyteen, niin se 300 tilaajan spessu tulee sieltä sitten. Ja tän kuun videoista sanottakoon sen verran, että tämän torstai-videon lisäksi tulee 2 torstai-videota tässä kuussa. Eli sille viimeiselle viikolle mulla ei ole tarkoitusta edes tehdä torstai-videoa ollenkaan, vaan ihan ottaa niin kuin loman kannalta. Tai no, katsotaan nyt, kuin loma se tulee olemaan. Kuinka paljon mä pystyn pysymään pois kameran kimpusta tai kameran edestä tai jotain muuta vastaavaa. Tai olemaan muuten vaan tekemättä yhtään mitään.
Maisteluvideoi tulee ja sitten ne jää pikkusen tauolle. Ja niin, sitten ensi vuosi on täysin auki. Siis tämän kanavan osalta, että mitä mä tällä kanavalla tuun tekemään. Ja ensi vuonna tulee kuitenkin kaksi vuotta täyteen tällä kanavalla. Eli siinä ensi vuoden alussa ihan heti itse asiassa tulee 2 vuotta täyteen tällä kanavalla. Ja oikeastaan mitään ei ole saatu aikaa käytännössä. Tai niin, siltä musta ainakin tuntuu, että mä en ole saanut mitään aikaiseksi. Tää on semmoista samanlaista peukalon pyörittelyä kuin tää on ollut alusta asti. Toki mun kuvaaminen on helpottunut, mutta siis noin vointini puolesta, mutta niin, tää on edelleen semmoista pyörittelyä ja jaarittelua ja noin poispäin. Mitään siistiä ei ole tullut tehty. Tai siis sanotaanko näin, että mitään siistejä videoita ei ole tullut tehty tälle kanavalle koko aikana. Mutta niin. Katsotaan nyt. Niin, ei mulla kai tässä nyt sen enempää. Ensi vuodelle saa esittää toiveita tonne kommenttikenttään. Ja sitä vähän niin kuin toivonkin. Ja niin. Eli ei kai tässä mitään muuta. Kiitos kun katsoit ja se on morjes.